On siis Tuovisen Mira, on Kihulla liikuntalääketieteeseen erikoistavana lääkärinä. Ja tässä training roomissa lääkärin roolissa sitten pyörinyt mukana. Tässä on puhetta näissä aiemmissa esityksissä varmastikin jo ollut tosissaan siitä, että kun me moniammatillisesti tehdään, samoissa tiloissa liikutaan ja lääkärin rooli siinä training roomissa on nyt paljon ollut sellainen konsultoiva, että ollaan sitten niinku fysioterapeuttien tavoitettavissa ja käytettävissä päivittäin ja että herkästi sitten saa lääkärin mielipiteen tilanteeseen mahdollisimman nopeasti sitten aina tarvittaessa. Mutta mä puhun nyt vamman näkökulmasta ensin ja sitten kollega Salla juttelee sitten infektioasioista sen jälkeen. Mä jaoin tätä nyt vähän niin, että puhutaan ensin rasitusvammoista. Mä en käy näitä nyt niinkään läpi sen mukaan, minkä verran meillä on mitäkin esimerkiksi training roomissa ollut, vaan yleisesti mitä mä ajattelen urheilijoiden rasitusvammoista. Muuten aika ei riittäisi kauhean pitkään, jos lähdettäisiin lajilta käymään läpi kaikki vammatyypit, mitä esiintyy. Mutta yleisesti, jos me ajatellaan, että mikä rasitusvamma on, niin siinähän on kyse siitä, että kudos kohtaa sen liiallisen kuormituksen tai sitten muiden riskitekijöiden takia suuremman rasituksen kuin mitä sitten sen kudoksen palautumiskyky on. Sinänsähän urheilijoilla ja urheiluharjoittelussa ihan perusfysiologinen periaatehan on aiheuttaa sinne kudokseen tämmöisiä mikrotraumoja ja sitten palautumisen aikana, kun ne mikrotraumat korjaantuu, niin se kudos vahvistuu ja sen ominaisuudet paranee ja sitä myötä kehitytään, mutta sitten jos sitä palautumisaikaa suhteessa siihen kehittyneeseen vaurioasteeseen ei ole riittävästi, niin sitten mennään äkkiä metsään, eli se vaurion aste kasvaakin niin suureksi, että siitä ei sitten niin sanotusti enää normaalin palautumisajan puitteissa toivutakaan. Riskikudoksia on erityisesti luu ja jänteet, ja suuri osa rasitusvammoista onkin sitten luiden ja jänteiden eriasteisia rasitusvammoja. Ja sitten luun ja jänteen kiinnityskohta on myös tyyppipaikka rasitusvammalle, ja erityisesti sit siellä kasvuiässä, kun nuo kiinnityskohdat on vielä tuommoista rustasta kudosta, se luu ei ole sieltä vielä luutunut, niin hyvin herkkä sinne on sitten kehittymään tämmöisiä oireilevia rasitusvammoja. Tärkeää on tiedostaa se, että kasvuiässä ja aikuisilla nämä vammatyypit on erilaisia. Rasitusvamman osalta kyse ei sinänsä koskaan ole tämmöisestä yhden selkeän tavallaan vamman tai trauma aiheuttamasta jutusta, niin kuin esimerkiksi tämmöiset selkeät luumurtumat usein on, että sä pystyt sanoa, että pannutin laskettelurinteessä ja olkaluu murtu, niin se on niin kuin selkeä tämmöinen trauma ollut, että se terve kudos on murtunut, mutta rasitusvammassa siellä käytännössä aina on taustalla monia syitä, mitkä sitten yhteisvaikutuksesta aiheuttaa sen vamman kehittymisen, ja ne syyt on aina pyrittävä selvittämään mahdollisimman hyvin, muuten se vamma jatkossa uusiutuu tai kroonistuu. Niitä riskitekijöitähän on hirveän paljon, on siihen urheilijaan ja yksilöön liittyviä sisäisiä riskitekijöitä, fyysisiä ominaisuuksia. Tosi tärkeä on se tavallaan fyysinen suorituskyky suhteessa sitten siihen harjoitusmuotoon, eli jos siinä laitetaan tavallaan huonokuntoinen tekemään liian kovaa tehosta harjoittelua, niin se on semmoinen niin kuin tyypillisin juttu, ja sitten nopeat muutokset siinä
kuormituksen tyypissä. Yksi sellainen, minkä nostaisin täältä, niin on tämä aikaisemmat vammat. On yksi tärkeimmistä ennustavista tekijöistä rasitusvammoissa. Eli jos meillä on urheilija, jolla on joskus ollut rasitusvamma, niin voidaan jo siitä niin kuin tietää, että tämä tyyppi on riskissä saada rasitusvamma myös joskus uudestaan. Just sen takia, että siellä on tosi paljon niitä ominaisuuksia. Siellä on myös paljon ominaisuuksia, just mihin me ei voida vaikuttaa. Geneettiset kudostyypit, kollageenityypit, se mitä ne on tehnyt lapsena siinä vaiheessa, kun luut on kehittynyt, jänteet kehittynyt, niin me ei enää aikuisiässä niin kuin näihin asioihin pystytä vaikuttamaan. Ja monesti tämmöiset riskitekijät sitten kasautuu yksittäisille urheilijoille. Mutta on tärkeää pyrkiä tunnistamaan sieltä mahdollisimman hyvin ne tekijät. No sitten ulkoiset tekijät on sitten just näitä, mihin pystytään vaikuttamaan. Eli tällä harjoittelun ohjelmoinnilla, harjoitusten sisällöillä, kuormitustyypeillä, kuormituksen vaihtelevuudella, intensiteetillä, monipuolisuudella pystytään sitten vaikuttamaan minimoivasti niihin vammojen syntymekanismeihin. Lajianalyysin tunteminen on ihan se kaiken pohja. Meidän pitää tietää, että minkä lajien kanssa me ollaan tekemisissä, mitkä on siinä kyseisessä lajissa ne haasteet. Jesse varmasti tästä myös jatkossa puhuu ennaltaehkäisyn näkökulmasta. Eli meidän pitää tietää, mitä vammoja missäkin lajeissa esiintyy, kuinka vakavia ne on, mitkä tekijät altistaa, mitä tekijöitä me pystytään tunnistamaan, mihin me pystytään vaikuttamaan. Pitää suunnitella sitten keinot niihin ennaltaehkäisytapoihin ja sitten myös seurata sitä vaikuttavuutta, että miten me pystytään siihen vammojen esiintyvyyteen vaikuttamaan. Ja tämä on just nyt sitä, mitä tässä Training Room-hankkeessa pyritään tekemään. No, yksittäisinä rasitusvammatyyppeinä nostin tähän nyt rasitusmurtumat. Ne on semmoisia, minkä vuoksi usein menetetään pitkiä pätkiä sieltä harjoituskaudelta tai kokonaisia kilpailukausia. Ja nämä on harmittavan usein myös niitä, mitkä sit usein myös uusiutuu tai sama urheilija usein kertoo, että on ollut aikaisemmin eri paikoissakin näitä rasitusmurtumia. Rasitusmurtuman tunnistamisessa tyypillistä on se, että siellä on osoitettavissa usein selkeä vamma-alue, missä se kipu tuntuu. Varsinkin alkuvaiheessa se kipu voi olla hankala paikantaa. Varsinkin nilkan jalkateräalueella se voi säteillä laajallekin alueelle se kipu. Usein se alkaa pikkuhiljaa jomottelemalla, tuntuu kuormituksessa, mutta sitten rauhoittuu. Mutta sitten se ongelma näissä on se, että usein urheilijat tulee sit vasta siinä vaiheessa tutkimuksiin ja vastaanotolle, kun se kipuoire on niin hankala, että se estää sen harjoittelun kokonaan. Ja rasitusmurtumien hoidon kannalta olisi optimaalista, että me saataisiin ne jo esiastevaiheessa kiinni mahdollisimman varhain, jolloin päästään lyhyemmillä kuntoutusjaksoilla kuin sitten, jos se rasitusmurtumalinja on päässyt jo kehittymään sinne ja luun kuorikerroskin on vaurioitunut. Mutta semmoiset, mitkä on noita hälytysmerkkejä, niin se jatkuva kuormituskipu samalla alueella toistuvasti ja sitten seuraava on sitten se, että jos se kipu jatkuu myös leposärkynä sitten niiden harjoitusten jälkeen ja esimerkiksi heti aamulla herätessä vielä seuraavana aamunakin särkee samaa kohtaa, niin on jo huolestuttavia oireita. No sitten lääkärin roolissa me tätä diagnostiikkaa
tehdään, niin rasitusmurtumasta herää käytännössä aina epäily tämmöisellä edellä mainitulla oirekuvalla silloin, jos luisesta rakenteesta painamalla tai koputtelemalla selkeästi kipukohta löytyy. Jos se kipu on just luun ja jänteen kiinnityskohdassa, niin silloin on tyypillisimmin sitten kyse tämmöisestä sen kiinnityskohdan rasitusvammasta, mutta jos se on siellä keskemmällä luussa se kipukohta, niin silloin pitää aina rasitusmurtumaa epäillä ja poissulkea se käytännössä kuvantamalla ennen kuin voidaan sanoa, että siellä semmoista ei ole. Röntgen ja tietokonetomografia kuvantamiskeinoina on rasitusmurtumissa siinä mielessä haastavia, että se rasitusmurtuma näkyy näissä vaan silloin, jos se on tosiaan se murtumalinja sinne kehittynyt ja se murtumalinjakin tulee näkyväksi siellä näissä röntgensäteisiin perustuvissa kuvantamiskeinoissa vasta 2-10 viikon kuluttua sen kivun alusta. Eli käytännössä me ei pystytä poissulkemaan rasitusmurtumaa tuolla röntgenillä. Me pystytään poissulkemaan sillä huonossa asennossa oleva murtuma, joka vaatii jotain muuta hoitoa kuin kuormituksen kevennystä, mutta varsinaisesti rasitusmurtumaa ei voi poissulkea alkuvaiheessa. Eli magneettitutkimus on tämmöinen perusstandarditutkimus rasitusmurtumadiagnostiikassa. Sinänsä kaikkia ei heti välittömästi tarvitse magneetilla kuvata, niin kuin sanoin, niin se hoitolinja rasitusmurtumissa alkuvaiheessa käytännössä aina on kuitenkin se kuormituksen kevennys, eli rasitusmurtumaepäilyssäkin on ihan ok seurata ensimmäiset viikon pari, miten se reagoi se vamma ihan kuormituksen keventämiseen, ja sen jälkeen sitten, jos oire edelleen jatkuu samanlaisena, niin sitten tarkempaa diagnoosia varten se kuva sitten yleensä katsotaan. Eli tämä näyttää myös sen rasitusosteopatian, joka on rasitusmurtuman esiaste, ja myös sen eri vaikeusasteet pystyy magneetista määrittelemään. Seurannassa sen sijaan magneetti ei ole kauhean hyvä, koska nämä muutokset, mitä magneetissa luussa näkyy, niin ne korjaantuu sieltä huomattavan paljon hitaammin kuin mitä ihan kliinisesti ja oireen perusteella se luu paranee. Eli tyypillisesti magneettia ei enää sit niin kun oteta siinä vaiheessa, kun arvioidaan, että onko tämä parantunut, vaan sitten se seuranta tapahtuu enemmänkin niin kun oirekuvan ja kliinisen tutkimisen perusteella. Ja vielä magneetista sen verran, että tällä hetkellähän tilanne on se, että magneettitutkimukseen pääsee oikeinkin hyvin ja kuvantamista on hyvin saatavilla ja ilman lähetettäkin kuviin pääsee. Ja siinä on sit ongelmana tämä ylihoidon ja ylitulkinnan riski. Eli oireettomilla urheilijoilla näitä rasitusosteopatialöydöksiä löytyy tosi paljon. Ja käytännössä rasitusosteopatia ihan yksittäisiä poikkeuksia lukuun ottamatta oireettomana ei vaadi minkäänlaista hoitoa tai seurantaa. Eli aina pitäisi olla niin kuin mietitty, miksi kuvataan ja miten se vaikuttaa hoitoon. Että jos menee vaan niin kuin ilman lähetettä kuvaan ja tulkitsee kuvan vaan siitä saadun lausunnon perusteella ilman, että siihen kukaan asiantuntija ottaa kantaa, niin voi tulla ihan turhia monen kuukaudenkin harjoitustaukoja. Esimerkkinä yksi huippu-urheilija, jonka jalkaterän magneettilausunnossa lukee toistuvasti, että kaikissa jalkaterän ja nilkan luissa vaikea-asteista rasitusosteopatiaa, mutta herra on täysin oireet. No sitten selkä erityisesti on semmoinen haastava rasitusvamma-alue, että tosi monilla urheilijoilla on toistuvasti selkäkipuja.
ilman, että siellä on mitään osoitettavaa rakenteellista syytä taustalla. Toiminnallinen alaselkäkipu väestössä yleensäkin on hirveän yleistä ja samaten urheilijoilla. Mutta sitten pitäisi osata sieltä tunnistaa kuitenkin sitten ne tyypit, joilla sen selkäkivun taustalla on joku rakenteellinen syy, esimerkiksi rasitusmurtuma, joka hoitamattomana voi johtaa sitten ongelmiin jos siellä pääsee esimerkiksi nikamaliukumia tai vastaavia kehittymään ja ne on sitten sellaisia, jotka jää helposti sit oireiseksi jopa loppuiäksi, jos ne jää hoitamatta siinä alkuvaiheessa. Mutta tuossa nyt tuommoisia yleisohjeita niin, että periaatteessa tuommoinen kipu, joka ilmaantuu sen harjoituksen aikana tai jonkun tietyn harjoitteen aikana, mutta häviää sitten, kun se sen harjoitteen tekeminen lopetetaan, niin sitä sinänsä voi niinku seurailla, että mihin suuntaan tämä tästä menee. Silloin on tärkeä kuitenkin valmentajan ja sitten jos valmentajalla apuna siinä on sitten fysioterapeutti käytettävissä, niin arvioida sitä kyseisessä harjoitteessa suoritustekniikkaa ja muita tekijöitä, että mitkä sitä kipua aiheuttaa. Ja sitten ohjataan tukiharjoitteita, mietitään miten sitä suoritustekniikkaa voi parantaa ja sitten katsotaan miten se siihen oireiluun vaikuttaa. Ehkä yksittäisenä liikesuuntana tästä eroavana, niin sanoisin sen, että jos kaikissa taakse taivutusliikkeissä se kipu tulee, niin ei tarvitse jäädä odottelemaan sitä, että se leposärky sieltä tulee, vaan silloin se olisi ihan hyvä tsekata jo melko alkuvaiheessa, että taakse suuntaiset taivutusliikkeet, ääriasennot, niin on semmoinen, mikä on tyypillinen syy, joka aiheuttaa sit näitä rakenteellisia ongelmia sinne alaselkään. Mutta tosiaan näissä kaikissa tilanteissa, jos se kipuoireilu jatkuu, vaikka siihen on harjoitteita ohjattu, ja sitten erityisesti jos on tämmöinen lisääntyvä kipu, joka jatkuu myös harjoituksen jälkeen, niin mielellään 1-2 viikon sisällä olisi hyvä arvioida se tilanne, että ei kävisi niin, että urheilija tulee sitten ja sanoo vastaanotolla, että puoli vuotta on selkään koskenut eikä ole voinut ihan täyspainoisesti harjoitella. Et siinä on menetetty hirveän pitkä jakso täyspainosta harjoittelua ja toisaalta siinä vaiheessa tilanne on yleensä edennyt jo niin pitkälle, että se kuntoutusjakso myös tulee olemaan pitkä. Mutta tässä kans on sitten tärkeä tutkiessa pyrkiä paikantamaan, mistä se kipu tulee. Rasitusvammatyypit eri lajeissa on erilaisia myös selän alueella. Toisissa lajeissa tulee toistuvia voimakkaita lannerangan ojennusliikkeitä tänne taaksepäin ja toisissa mennään paljon tuonne eteenpäin. Ja sitten molempiin suuntiin on ongelma se, että jos se liikehallinta ei ole hyvä, eli tulee hallitsematonta liikettä jompaan kumpaan suuntaan ja sitten kun siihen vielä usein laitetaan jotain lisää painoa, esimerkiksi puntilla lähdetään pyöreällä selällä tekemään maastavetoja, rinnalle vetoja ja vastaavia, niin nämä on riskijuttuja. Nämä ojennukset liikkeet, erityisesti silloin kun mennään ääritaivutuksiin, niin nämä rangan rasitusmurtumat ja sitten niihin liittyvät spondylolyysit ja spondylolisteesit, eli sen nikamakaaren siirtymät, on sitten tyypillisiä löydöksiä. Ja sitten taas näissä, missä tulee paljon tänne eteenpäin menevää, niin erityisesti noi välilevyongelmat sitten korostuu. Sitten meillä on paljon liikkeitä tai paljon lajeja, missä tulee liikettä eteen ja taakse toistuvasti, että esimerkiksi hiihtäjien kanssa, kun itse tekee, niin tasatyöntö vaikka on semmoinen ja kun toistomäärät on hurjia ja sitten kun väsyneenä tehdään ja liikehallinta pettää ja käydään eessä ja takana toistuvasti, niin
siinä on iso riski, että sitten selkä kuormittuu ja ongelmia kehittyy. No, rasitusvammojen hoidosta. Kauhean hyvää diaa. 4-8-12 viikkoa. Riippuu siis täysin vammatyypistä ja toisaalta siitä, että missä vaiheessa se diagnoosi on saatu tehtyä, kuinka kauan oireilu on jatkunut. Sanotaan, että kyllä nyt niin kuin useimmissa rasitusvammoissa, missä niin kuin selkeä rakenteellinen syy on todettavissa, niin puhutaan tosiaan viikoista, että päästään niin kuin täyspainoiseen harjoitteluun palaamaan. Ja optimitilanteessa se seuranta noin 2-3 viikon välein, eli ei niin, että lätkästään suoraan hirmu pitkä kuormitustauko, vaan arvioidaan, miten se toipuminen on edennyt ja mietitään sitten sen perusteella, että kuinka pitkäksi aikaa sitten aina jatketaan kuormitusrajoituksia. Tarvittaessa kuormitusta kevennetään esimerkiksi kyynärsauvoilla tai sitten jopa immobilisoidaan ortoosilla tai kipsillä, mutta lähtökohtaisesti näitä ei useimmiten käytetä, koska jos se vamma on esimerkiksi luussa, niin meillä ei ole mitään tarvetta niitä lihaksia ja jänteitä siinä sen vammautuneen luun ympärillä jättää käyttämättä, vaan optimitilanteessa me kuntoutuksen aikana kuitenkin pystytään ylläpitämään jänteiden ja lihasten toimintakykyä, vaikka siihen luuhun ei tulisikaan sitä kuormitusta. Esimerkiksi Alter-G:tä ollaan training roomissa käytetty rasitusosteopatioiden hoidossa niin, että me pystytään tavallaan se iskuttava voima sieltä keventämään pois, mutta tulee kuitenkin juoksuliikkeitä sinne jänteille ja lihaksille tehtyä. Meillä on tiettyjä ongelmapaikkoja, jotka huonosti paranee. Yksittäisenä esimerkiksi venelluun rasitusmurtuma jalkaterässä on sellainen, että se on tosi huonosti verisuonitettu luu ja sinne keskivaiheille, kun rasitusmurtumalinja kehittyy, niin se usein huonosti luutuu ja niitä joudutaan sitten aika usein ortopedia konsultoimaan ja ruuvilla kiinnittelemään. Muutamia muita vastaavia paikkoja meillä myös on ja ne pitää tunnistaa ja seurannassa huomata, että jos ei se lähde se kuntoutus odotetulla tavalla etenemään, niin sitten mietitään muita hoitovaihtoehtoja. Ja tässä on myös tosi tärkeä se, että on tämmöinen niin kuin tiivis seuranta siitä kuntoutumisesta. Ja se asteittainen paluu, hirveän tärkeä. Ei voi ajatella niin, että vamman jälkeen pystyisi heti palaamaan sille tasolle, mistä aloitti, vaan asteittain lähdetään ja takapakkeja siellä voi tulla. Tässä liiallisessa lepuuttamisessa on esimerkiksi se ongelma, että sitten paluuvaiheessa, kun kudokset on tottunut vähäiselle kuormitukselle, niin sitten kun lähdetään taas kuormittamaan, niin herkästi tulee joku toinen rasitusvamma toisaalle sen takia, että ollaan pitkään oltu tekemättä ja sitten lähdetään taas tekemään vähän liian tehokkaasti kerralla. Ja tuossa tosiaan noi syyt siellä taustalla on tärkeä selvittää. Jos mietitään niin kuin tätä hoitopuolta, niin tässä training room -konseptissa meillä on nyt se niin kuin etu, että näiden rasitusvammojen osalta meillä on siinä fysioterapeutti ja fysiologi, jotka just tätä kokonaiskuormituksen määrää seuraa ja pystyy tätä progressiota arvioimaan. Ja sitten toisaalta meillä on jatkuva yhteys sitten lääkärin suuntaan, että jos se kuntoutuminen ei etenekään odotetusti, niin tehdään aina sitten tsekkausta näissä tilanteissa. Paitsi että niitä kuormituksellisia ja yksilön ominaisuuksiin liittyviä riskitekijöitä pitää kartoittaa, niin tämän kokonaiselämänhallinnan asiat on ihan älyttömän tärkeä asia myös kartoittaa silloin, kun rasitusvammoja tulee. Eli tähän palautumispuoleen tämä liittyy usein, eli
ongelma ei useinkaan ole se, etteikö urheilija riittävästi harjoittelisi, mutta se, että miten hyvin se palautuu, niin tässä on esimerkiksi kansainvälinen tämmöinen konsensuslausuma noitten rasitusmurtumien ennaltaehkäisystä, ja täällä ensisijaisesti ennaltaehkäisevinä riskitekijöinä on riittävä kalsiumisaanti, D-vitamiinin saanti ja proteiinin saanti. Negatiivista energiatasapainoa tulee välttää, eli pitää varmistaa, että urheilija varmasti syö riittävästi suhteessa siihen energian kulutukseen. Painossa se ei välttämättä näy, mutta meillä on paljon urheilijoita, jotka negatiivisella energiatasapainolla painaa menemään. Ja naisurheilijoille normaalin kuukautiskierron ylläpitäminen on älyttömän tärkeä. Se on paras mittari siitä, että hormonitasot on riittävällä tasolla. Jos kuukautiset pyörii normaalisti, niin voidaan sanoa, että hormonitasot on riittävät suojaamaan luuta. Mutta nämä on älyttömän tärkeitä asioita näiden rasitusmurtumien hoidossa ja ennaltaehkäisyssä. No sitten vielä äkillisistä vammoista, eli kun äsken puhuttiin rasitusvammoista, jotka kehittyy pikkuhiljaa asteittain, niin sitten meillä tietysti urheilijoilla on myös näitä äkillisiä vammoja. Ensiavussa meillä on treeningruumissa esimerkiksi tämä nilkan nyrjähys nyt on ainakin Suomen tasolla ja varmasti valtakunnalla tai maailman tasollakin yleisin urheiluvamma, niin on tehty ohjeistus tästä ensiavusta, ja se nyt ei poikkea sinänsä mitenkään tästä perus 3K-ohjeesta. Eli ihan siinä alkuvaiheessa parikymmentä minuuttia heti ensimmäinen reaktio, hyvä kompressio koholle ja kylmää. Jos siinä sen ensiavun jälkeen se jalka on niin kipeä, että sille ei pysty oikeasti varaamaan, niin heti siinä alkuvaiheessa murtuman poissulku mielessä lääkärin tilannearvio. Jos sille kestää varata painoa, mutta se on kipeä ja turpea, niin sinänsä voi seurata ensimmäistä pari-kolme päivää, mihin suuntaan se menee. Ensimmäiset 2-3 päivää hyvä tehokas 3K:n jatkumo, eli napakka sidos komprimoimassa sitä vamma-aluetta koholla aina kun mahdollista ja kylmää useita kertoja päivässä 15-20 minuuttia kerrallaan. Siinä alkuvaiheessa kaikkein tärkeintä yleensä on se hyvä turvotuksen hoito. Niin kauan kuin esimerkiksi nilkka tai polvi on turvoksissa, niin se neste siellä nivelen sisällä tukee sitä niveltä niin paljon, että esimerkiksi se nivelen jämäkkyyden stabiliteetin arviointi on epäluotettavaa. Ja sen takia se turvotuksen hoito ja toisaalta se kivun hoito siinä alkuvaiheessa on kaikkein tärkeintä. Murtuma poissulkuröntgenkuvalla siinä alkuvaiheessa on ensilinjan kuvantamistutkimus. Jos jalalle ei kestä painoa laittaa, niin se on semmoinen niin kuin hyvä syy kuvata se tai ottaa se röntgenkuva heti siitä vammautuneesta alueesta. Magneettikuvaus tehdään kiireellisenä vaan jos epäillään jotain semmoista leikkaushoitoa välittömästi vaativaa vammaa, mutta muuten magneetti tehdään vammatilanteissa vasta sitten kun on todettu, että tämä nyt ei lähde rauhoittumaan, ja sitten toisaalta ihan tuossa alkuvaiheessa monet semmoiset pienemmät vammat jää huomaamatta magneetissa, jos siellä on ihan älyttömästi nestettä tai verta siellä nivelessä. Sen takia sen kanssa ei tarvi yleensä kiirehtiä. Se on tärkein se röntgenkuva katsoa, että siellä ei ole mitään murtumaa. Tietysti eri asia on sitten nämä moninivelsidevammat tai vaikka polven unhappy triadi, missä menee samalla rysäyksellä eturisti, side, nivelkierrukka ja sivusiteet.
sekään ei sinänsä ole se yleensä, jos se leikataan kuukauden pari aikana, niin se riittää, että senkään kanssa ei ole semmoinen niin kuin hätä. Yleensä siinäkin on se, että polven kohdalla, jos siihen kehittyy ton näköinen polvi kuin tuossa kuvassa, niin siihen pitää vaan iskeä iso neula ja ottaa sieltä niin paljon sitä verta pois, kun pystyy. Se helpottaa sitä oiretta ja sitten toisaalta se mahdollistaa sitten sen tutkimisen. Eli käytännössä siinä alussa se kivun ja turvotuksen hoito on se tärkein. Ja tyypillisesti viikon kohdalla sitten arvioidaan se, että silloin yleensä pystyy jo vähän luotettavammin tutkimaan, että mitä tässä on mahdollisesti käynyt. Ja sitten tosiaan kun tuo akuutti vaihe on mennyt ja sitten aloitetaan se aktiivinen kuntoutus, niin siinä pitää muistaa, että niin kauan kuin se kuntoutuminen on kesken, niin uusintavammojen riski on koholla. Eli esimerkiksi nilkan nivelsidevammassa se on noin puoli vuotta ennen kuin se nivelside on niin sanotusti entisen kaltainen. Siihen saakka uusintavamman riski on koholla ja usein suositellaan teippausta tai nilkkatuen käyttöä sen aikaa sen vamman jälkeen. Pään vammoista muutama sana. Nämä on niitä vammoja, joista voi tulla tosi hankalaa pysyvää haittaa, ja pään vammat on älyttömän tärkeä tunnistaa. Terveurheilija-sivustolta löytyy hyvää tietoa päävammoista ja päävamman jälkeisestä seurantaprotokollasta. Siellä on tämmöinen kuusiportainen tämmöinen kuntoutusasteikko, jossa niin kuin aina seurataan oireita tietyllä kuntoutustasolla. Jos pystyy vuorokauden verran tekemään kevyttä ilman, että oireet provosoituu, voi siirtyä seuraavalle tasolle ja niin edelleen. Ja vasta sitten, kun on ollut käytännössä viikon oireeton sen progressiivisen seurannan aikana, niin on mahdollista sitten palata peleihin tai kilpailusuorituksiin. Kiirehtiminen tuossa kuntoutusvaiheessa, se hidastaa toipumista ja sitten se lisää uusintavamman riskiä. Ja päävammoissa ongelmana on nimenomaan, vaikka puhutaan aivotärähdyksistä. Nykyään suositellaan, että puhuttaisiin pelkästään aivovammoista. Se on aina aivovamma, jos aivot tuolla pääkopan sisällä heilahtaa. Ja jos ei ne ehdi sieltä palautua, niin sinne jää pysyviä vaurioita. Ja jos meillä tulee monta pientä päävammaa peräkkäin, niin ne sitten kasaa sitä kuormaa ja tulee pysyvämpiä vammoja. Toki meillä on sitten näitä, että yksittäinen kunnon tärsky päähän riittää kyllä sitten myös päättämään urheilijan uran. Ja meidän on tärkeää pyrkiä myös näitä ennaltaehkäisemään. No sitten kaksi diaa vielä. Salla, sulle jää monta pikkukallevitsiä aikaa kertoa. Tämä, minkä mä niin kuin näen tärkeäksi tässä training room-ympäristössä ja tämän tyyppisessä toimintaympäristössä ja mikä se etu siinä on, niin on tämä, että urheilijalle on aina kriisitilanne, kun urheilija loukkaantuu. Ja liian usein käy niin, että silloin kun urheilija loukkaantuu, niin urheilija ohjataan käymään lääkärissä, sieltä se saa diagnoosin, josta se saa ehkä lähetteen fysioterapeutille, jonka kanssa sillä ei välttämättä ole aiempaa hoitokontaktia. Siinä pitää olla aika sensitiivinen sen kohtaamisen kanssa silloin, kun urheilijalla loukkaantuminen on tullut. Eli optimitilanne olisi se, että hoitohenkilökunta ja terveydenhuollon ihmiset tuntis urheilijan sillä tavalla, että vähän tietäisi, että minkälainen tyyppi tämä nyt on. Että meillä on niitä urheilijoita, jotka on ylitarkkailijoita, tulee joka risauksesta. Urheilijoita sattuu ja tulee jomotuksia ja muuta. Ei kaikista pian mennä lääkäriin ja se on niin kuin näin, mutta meillä on niitä urheilijoita, jotka tulee, kun ne niistää kerran, niin ne tulee kysymään, että onko mulla nyt joku kuolemantauti.
Ja jos sä tunnet sen tyypin, niin on paljon helpompaa sanoa, että ei, sulle ei ole kuolemantauti, mene reenaamaan. Mutta sitten jos sä tunnet semmoisen urheilijan, josta tiedät, että sit kun se tulee, niin sillä on varmasti jotain. Niin tavallaan se suhtautuminen heti lähtökohtaisesti on erityyppinen. Tässä tämä niinku terveyspalvelujen keskittäminen auttaa, että hoitava lääkäri ja fysioterapeutti tuntisi urheilijan jo entuudestaan niin sanotusti silloinkin, kun menee hyvin, niin sitten on helpompi olla tukena silloin, kun menee huonosti. Helpompi antaa ohjeita, jotka menee niinku perille sille kyseiselle urheilijalle. Ja sitten toisaalta sitten sitä myötä se sitoutuminen siihen hoitoon on parempaa. Et vähän liian usein kuulee niitä, että lääkäri sanoo, että pitäisi levätä kuukausi, mutta mä lähdin jo reenaamaan. Siinä ei ole niinku kukaan hyötynyt siitä. Joko siinä on tehty väärä diagnoosi, tai sitten kohta on niinku hommat taas pielessä. Ja sitten toinen on tämä, että urheilija ei saa jäädä yksin kuntoutuksen aikana. Sekä yksilö että erityisesti joukkuelajeissa, jos urheilija kokee, että se jää sen oman niin kuin, tavallaan yhteisönsä ulkopuolelle sen kuntoutuksen aikana, niin se on niin kuin motivaatiolle tosi iso kolaus. Se urheilija yleensä tykkää tehdä sitä omaa lajiaan, ja sitten kun sitä omasta lajiharjoittelusta siirretään ikään kuin syrjään tai liian kauas, se on sitten niinku haastava tilanne, ja siinä tarvii semmoista kannustusta. Että tuossa nyt meidän työympäristössä meidän on mahdollista myös ne loukkaantuneet urheilijat ikään kuin pitää siinä mukana siinä niiden normaalissa toimintaympäristössä niiden samojen ihmisten parissa, joiden kanssa ne toimii, mutta sitten se harjoittelu on muokattua. Ja just tämä yksilöllinen seuranta, osatavoitteet, että se ei ole niinku liian iso pompsi, ja ei me koskaan voida sanoa niinku luotettavasti. Me suunnilleen tiedetään, että eturistisiden vamman jälkeen sä pystyt kisaamaan vuoden päästä, mutta ei me pystytä sitä lupaamaan. Ja osa pystyy jo 9 kuukauden kohdalla. Että se vaatii niinku sitä seurantaa ja motivointia ja järkevää suunnittelua. Ja sitten toi hoitavien tahojen yhteistyö tärkeä ja toi luottamuksen synnyttäminen, niin näissä, just niin kuin äsken sanoin, että me ei pystytä sanoa, ei ole niin kuin yhtä oikeaa tapaa kuntouttaa ja hoitaa rasitusvammoja. Toisille toimii toiset jutut. Meillä on tietyt perusperiaatteet, joita noudatetaan, mutta yksilöllinen kuntoutussuunnitelma on joka tapauksessa tosi tärkeää. Asiantuntijoita tästä maasta löytyy ja maailmalta löytyy. Ja toiset on enemmän oikeassa kuin toiset ja toiset on uskottavampia kuin toiset, mutta tavallaan pitää niin kuin urheilija hyötyy siitä, että on semmoinen tietty asiantuntijaryhmä, jonka kanssa tekee sitä yhteistyötä, ettei käy niin, että pomppii tavallaan hoitolinjojen välillä. Silloin yleensä se homma niin kuin joko jumittaa tai muuten hankaloituu. Et se poukkoilu eri vaihtoehtojen välillä on semmoinen huono vaihtoehto. Jes. No niin, ei mennyt kuin 7 minuuttia. Kiitos. Kysymyksiä? Ei. Aku Nikander. Lääkärinä, niin jos miettii vaikka rasitusvammoja ja niin kaikkea, niin yleensä tilanne on se, että se urheilija vähän haluaa enemmän kuin mitä se kroppa kestää, ja sitten saattaa näkyä, mitä Pentikin tuossa mainitsi. Liittyen siihen, että jos on joku seuranta tai vastaava, niin sitten merkataan, että on palautuneempi kuin oikeasti on, tai lihaskipu on matalampi kuin mitä se oikeasti on, niin mitä sitten niin toivoisit valmentajana, tai niin mitä toivoisit valmentajalta, tai odottaisit heiltä, että pysyttäisiin. Koska kuitenkin useinhan se on, että urheilijan vastuu on siinä, että mitä ilmoittaa valmentajalta, mitä sitten valmentaja voi näissä tehdä. No varmasti valmentaja voi tehdä
tietyllä tapaa samaa, mitä mekin pyritään tuolla vastaanotolla tekemään, eli korostamaan sitä, että se urheilijan pitää rehellisesti ne oireet kertoa. Meillä ei ole mitään mittaria, millä me pystytään mittaamaan sen urheilijan kokemaa kipua vaikka juostessa. Et jos se urheilija väittää, että sillä on hirveä halu päästä jo kisaamaan, niin, jos se haluaa tietyllä tapaa niin kun huijata siinä ja sanoa, että se on nyt kivuton, jotta se tietää, että mä annan sille nyt sitten juoksuluvan, niin sit hän tekee niin, mutta ei se niin kun, se vaan ei ole kestävä ratkaisu, että se pitää niin kun myös valmentajilta se viesti olla urheilijoille, että näissä pitää olla rehellinen, että jos näissä huijaa, niin sitten se aiheuttaa ongelmia jatkossa. Että eihän ne urheilijat, se pitää urheilijan vastuu siinä pyrkiä korostamaan, että ne tekee sitä itselleen, eivät valmentajille tai kenellekään muulle niitä seurantoja. Miksi kannalle sä asettelit, kun oli siitä, että eri urheilulajeissa nähdään noinen poissaolopäivä, niin tavallaan pidempinä jaksoina ja sitten joissain palataan niin kuin, tai siis nähdään niin kuin ajatuksen tasolla, että palataan harjoitteluun siihen parin päivää se ja tuon noin niin loukkaantumisen jälkeen, niin onko just väärin nyt ajatella, että lääkärit katsoo sitä mieluummin sitä kautta, että olisi niin kuin reilumpi, pidempi poissaolo ja sitten paluu vai? No siis se, että kudoksilla on tietty fysiologinen paranemisaika, johon me ei voida niin kuin vaikuttaa. Tämmöisissä venähdystyyppisissä vammoissa, että siihen esimerkiksi jänteeseen ei ole tullut mitään niin kuin repeämäasteista vauriota, vaan se on vaan vähän niin kuin venähtänyt, niin se voi olla, että se on jo ihan niin kuin samana päivänä tai seuraavana päivänä pelikunnossa, mutta toki se voi niin kuin oireilla. Sitten jos on repeämäasteinen vamma, niin yleensä se on sen verran kipeä, että sille ei pysty tekemäänkään mitään, mutta se, että se, silloin jos heti vamman jälkeen lähtee tekemään, niin sitten pitää tiedostaa, että se riski siihen, että se pahenee tai että se toipuminen pitkittyy, niin on olemassa. Et silloin se on tavallaan aina, se on tämmöistä riskiottoa. Lääkärin näkökulmasta olisi aina parempi, että jos on mieluummin muutaman päivän niin kuin vielä niin kuin varalta veke, varsinkin harjoituskaudella. Mun mielestä on turha ottaa sitä riskiä. Sitten kun puhutaan, että ollaan arvokisoissa, niin on eri asia. Et silloin me voidaan sitten niinku tämmöisten jonkun tukiteippausten ja muiden suhteen sitten niinku ottaa aikuisurheilijoiden kohdalla riskejä, nuorten kohdalla olisin niissäkin, koska niissä on ihan tosissaan se ongelma, että jos sitä jalkaa esimerkiksi joutuu yhtään pelitilanteessa varomaan, niin se, että sitten siinä kontaktitilanteessa sitä jalkaa varoa ja tuleekin vaikka vakava päävamma, niin se, että kenen vastuulla se sitten on ollut se päätös, niin siinä ollaankin sitten mietinnässä. Mieluummin aina kunnolla kuntoon ja sitten vasta. Ja mä en tiedä, oliko mulla tuossa vai hyppäsinkö mä yli, mutta siis niinku sen kuntoutuksen aikana niinku totaali lepo vamman aikana, ei, niinku semmoista ei ole. Et niinku vaikka urheilijalla on joku vamma, Salla puhuu kohta infektioista, se on ihan eri asia, mutta kun urheilijalla on joku vamma, niin se vamma-alue rauhoitetaan niin kuin soveltuvilla osin, mutta pitäisi yrittää kuitenkin löytää sellaiset harjoitusmuodot, että se urheilija pystyy niin kuin harjoittelemaan, ylläpitämään sitä fyysistä kuntoa kuitenkin. Että on selkävamma ja sanotaan, että urheilukielto 3 kuukautta, niin se nostaa karvat pystyyn.